Saksalaiset alppijääkärit ovat vaikeisiin erityisolosuhteisiin vuorilla, pakkasessa ja lumessa koulutettu joukko. 2000 metrin korkeudessa kasvavaa edelweiss-kukkaa alppitähteä tunnuksenaan käyttävät alppijääkärit ottivat osaa toisen maailmansodan taisteluihin Norjassa, Kreetalla, Itärintamalla, Ranskan Vogeseilla ja Suomen Lapissa. Sodan ajan toimien lisäksi alppijääkäreihin liitetään usein varsin romanttinen kuva tirolilaisilla rinteillä vuoren huippuja tavoittelevista miehistä. Alppijääkäreihin yhdistetään myös usein varsin kunniallinen ja herrasmiesmäinen kuva. Tätä kuvaakin se, että toisen maailmansodan jälkeen alppijääkäreiden Edelweiss-tunnus oli yksi harvoista symboleista, jonka Saksan asevoimat säilyttivät käytössään. Aivan ensimmäiseksi, ennen kuin ostat mitään, ota selvää mitä tarvitset ja missä järjestyksessä. Tietolähteitä löytyy monia. Hyvät perusohjeet saksalaisiin varusteisiin löytyvät etulinja.net-sivustolta. Etulinjan 352. Grenatööridivisioonaa koskevia ohjeita ei voi kuitenkaan soveltaa suoraan alppijääkäreihin. Alppijääkärit käyttivät paljon juuri heille valmistettuja varusteita, jotka erosivat joskus hyvinkin paljon tavallisen Wehrmachtin jalkaväen varusteista. Näistä alppijääkärivarusteiden erityispiirteistä löytyy hyvää tietoa Britannian Airsoft-harrastajien alppijääkärioppaasta. Sivustolta www.2 Airsoft UK. Suomesta parasta alppijääkäritietoutta saa taas Mihail Kaismaa. Historian elävöitys. Itse varusteita koskevan tietouden lisäksi on hyvä saada myös kattava kokonaiskäsitys toisen maailmansodan tapahtumista. Tähän tarkoitukseen sopivat erityisen hyvin Anthony Beavorin kirjat, joita löytyy lähes kaikista kirjastoista. Saksalaisen alppijääkärivarustekokonaisuuden ehdottomasti tärkein osa on puku. Alun perin Hugo Bossin suunnittelema sarkapuku on tehty havunvihreästä sarkakankaasta. Sodan aikana käytettiin pääasiassa 3 eri pukumallia. Pukua ostaessa laatuun kannattaa panostaa, sillä laadukas puku kestää eliniään. Alkuperäisen puvun ostoon täytyy varata yli 1000 euroa. Uusiotuotantona tehtyjen reproduktiopukujen hinta taas vaihtelee 100 eurosta 200 euroon. Laadun ja mallin mukaan. Pukua ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota muutamiin seikkoihin. Varmista, että puku sopii hyvin juuri sinun ruumiin rakenteellesi. Sovita pukua mikäli mahdollista. Kiinnitä huomiota kankaan laatuun. Halvimmat reproduktiopuvut on tehty halvasta ja erittäin ohuesta sarkakankaasta. Etenkin reproduktiopukua ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota myös työn jälkeen, sillä halvimmissa reproduktiounivormuissa hinnassa on säästetty jättämällä kankaan reunat päättelemättä. Tämä juontaa juurensa alkuperäisiin loppusodan pukuihin, joissa saatettiin jättää esimerkiksi housujen vyölenkit päättelemättä. Kiinalaisissa reproduktioissa päättelemättömyys on kuitenkin vedetty huippuunsa ja vaatteista saattaa löytyä mitä ihmeellisimpiä päättelemättömiä saumoja. Takeissa käytettiin monenlaisia merkkejä. Oikean rintataskun yläpuolella oli valtakunnan kotka. Oikeassa hiassa yksikkötunnus, alppijääkäreillä Edelweiss-kukka. Vasempaan hihaan ommeltiin arvomerkki. Tosin sotamiehellä ei ollut erillistä hihaan ommeltavaa arvomerkkiä. Vasemmassa kädessä käytettiin myös mahdollista yksikön hihanauhaa. Joissain tapauksissa myös valtakunnan kotka ommeltiin vasempaan hihaan olkapään alapuolelle. Kauluksissa taas kuuluisi olla kauluslaatat. Alppijääkäreillä kauluslaatat olisivat joko Wehrmachtin tai SS:n laattoja.
Alppijääkäreiden epolleteissä käytettiin puolestaan havun vihreää tereenauhaa. Kunniamerkkejä en suosittele hankkimaan ollenkaan, koska erityisesti Airsoft-piireissä käytetään aivan liian paljon kunniamerkkejä. Myös sotilasarvon valitsemisessa kehottaisin käyttämään malttia. Mikäli et ole esimerkiksi reservin upseeri tai roolisi historianelävöitys tai Airsoft-tapahtumassa ei vaadi korkea sotilasarvoa. Korkean sotilasarvon merkkejä ei kannata hankkia. Valtakunnan Kotkan pitelemä hakaristi jakaa mielipiteitä. Historian elävöitystapahtumissa hakaristia ei yleisesti katsota pahalla silmällä, mutta tietyn korrektiuden ja diplomaattisuuden vuoksi hakaristi voidaan kuitenkin peittää, jotta se ei herättäisi närää. Mutta toisaalta, mikäli harrastaja on hankkinut rahallisesti arvokkaan ja alkuperäisen 70 vuotta vanhan merkin, sen turmelemista tietyn korrektiuden saavuttamiseksi ei pidetä järkevänä. Saksalaisissa takeissa käytettiin vyökoukkuja. Vyökoukut kannattelevat vyötä tietyllä korkeudella, jotta sotilas näyttäisi ryhdikkäältä ja edustavalta. Nämä itse tehdyt kupariset vyökoukut eivät vastaa alkuperäisiä. Alkuperäiset vyökoukut ovat vaaleampia ja tukevammasta rautalangasta tehtyjä. Näissä M40-mallin housuissa on 2 kylkitaskua, 1 takatasku ja kolikkotasku. Kaikki taskut sulkeutuvat kolikkotaskua lukuun ottamatta napilla. Vyötäröä saa säädettyä takaa löytyvällä kiristysremmillä. Näihin housuihin kannattaa myös ehdottomasti hankkia henkselit.